Moikka! Siinä olisi nyt tämänkertaiset puut, mitä sai tehtyä. Nyt oli vähän hidasta, kun oli tuollaista pari pajupusikkoa siinä. Ja jatkossakin tuota risua on enemmän. No en ole nyt vielä kertaakaan terottanut terää tuosta sahasta, niin nyt sen aikaa olisi. Mä oon sillä nyt vajaa 11 kullista. Mä en pystynyt aikaisemmin, kun tartti varttua, että isäntä käy ostamassa mulle oikein koko sen viilan. Niin nyt mä pääsen sitten sitä terotusta tekemään. Mut se on varmasti parempi tuolla pajahommana tehdä. Lähetään tuonne pajalle tekemään se terotus. Ja katsojista joku muistutti Kiuruveden Metsolan videosta. Niin nyt on taas Helka kattonut Kiuruveden Metsolan videoita ja muun muassa, että miten tuo saha terä pitäisi terottaa, niin kohta teille selviää, että onko Helkaan päähän mennyt minkäänlaista oppia siitä. Mutta lähdetään täältä työmaalta ja katsotaan hetken päästä sitä terotusta. Tää mun akkukäyttöinen sahahan on tää Ryobi OnePlus 18V. Ja tuolta selviää tarkka malli, eli OCS 1830. Että tää on se pieni niistä kahdesta, pienempi vaihtoehto niistä Ryobin akkusahoista. Joku oli kysynyt tuota tarkkaa mallia. Mutta joo, siis nyt olisi tarkoitus terottaa tätä terää ja ikinä ennen en ole siis tehnyt. Ainoastaan olen nähnyt, kun isäntä on tehnyt ja sitten on YouTubesta katsellut videota. Että ei ole mikään opetusvideo nyt. Päinvastoin harjoittelua ja saa neuvoa. Edelleen antaa neuvoja. Mulla on ostettuna toinenkin terä, mutta kun eihän täällä nyt loppupelissä vielä ole kauheasti sahattu, niin tästä vielä terottamalla, oikein terottamalla saa vielä hyvän. Tässä on vaan 30 senttinen tää laippa. Elikkä tää on tosi pieni. Ja isäntä kävi mulle ostamassa, kun mä pyysin, että osta viila. Meillä ei meinaa tämän kokoista viilaa löytynyt. Tuosta, kun tuon poranterän otti ja katto, niin 4-millinen viila olisi sopiva. Mä en tiedä sitten, mitä tää paketti maksoi. Tässä näyttää 3 oleva. Mä sieltä 1 otetaan. Ei se muuten onnistu. Tarttis jotain. Mä lähteekö siis. Lähti. Saman reissun muuten isäntä osti mulle Metsurin sormikkaatkin
nämä valitettavasti on kyllä vaan sitten kesäkäyttöä, näissä ei ole vuorta. Mä pyysin tuomaan sellaiset vuorellisetkin, mutta ei ollut enää. Ei löytynyt lahesta. Tää nyt alkanut sitten ravaamaan ympäri kaupunkia, mutta tuolta ihan helposti ei löytynyt niitä talvimallin. Ne, mitkä mulla on ollut, ne talvimallirukkaset, ne on isännä ja ne on mulle ihan liian isot, että ne on silleen vähän ikävät käyttää. Mut nyt on tosiaan niin nää sormikkaatkin ja tarkoitus ne talvimallinkin, jos vaan jostain löytyy. Näissähän on viiltosuoja tässä. Että silleen. Ihan asiallista olla nekin kunnossa. Mutta nyt sitten kun tässä viilas ei ole tätä päätä valmiina, niin tollanen puukapula. Tää on vissiin sitä, kun niitä lauteita tehtiin, niin sitä lämpöhaapaa. Niin mun olisi tarkoitus tästä tehdä sitten tohon sitä. Mistä sitten pidetään kiinni sit viilaa siis ja naula ja vasara ja kokeillaan tälleen. Ja nyt sitten toi viila pamputettaas siihen. Olisiko nyt hyvä? Mitäs luulisit, että tuliko hyvä? Tässä on vähän pyöristetty näin. Pyöreä olisi tietysti ollut parempi, mutta kyllä tällä suorakaiteen muotoinenkin tässä nyt toivon mukaan pelittää. Eli nyt meillä on oikein kokoinen viila. On hanskat kädessä ja sitten vielä sellainen kolmas perusjuttu ainakin näin aloittelijalle, mitä on ymmärtänyt, niin saataisiin toi saha tuohon viilapenkkiin silleen tukevasti. Olisiko se nyt? Eli mä ymmärsin, että tärkeimpiä perusasioita, kun lähtee viilaamaan, on se, että on oikein korkoinen viila, käsineet ja saha tukevasti jossain ja sitten tietysti, että oikeat terää lähdetään viilaamaan. Ja sitten vielä yksi juttu, että sit kantsis merkata se, että mistä aloitetaan, mistä terästä. Me tosta lähdetään. Laitetaan siihen tää mustalla tussiruksi. Ja sit pitäis yhtä monta kertaa tehdä se viilausliike, että ne tulis niinku saman teräksi. Joo. Onko teillä jotain sanottavaa tähän väliin? Onko mennyt tähän asti oikein? Vielä yksi juttu meinaa unohtua. Tässä isäntää pyysin etsimään, kun muistin, että meillä on tällainen viilanohjain, niin pyysin etsimään sen. Tämä on nyt, mä en tiedä siis miksikä tätä
ohjain saa ilmoittaa. Meidän isäntä ei meinaa ole tätä oikeastaan koskaan käyttänyt, kun sanoi, ettei se osaa tätä käyttää. Mutta mitä mä kattelin niitä videoita, niin siellä kyllä kovasti olivat tai niin moni sitä mieltä, että ehkä tällaisella viilanohjaimella niitä onnistuu paremmin. Mä ajattelin nyt sitten, että hyödyntää. Ties sitten. Onko tää hyvä vai ei. Niitähän on sellainen rullaviilainohjain. Mä en oo sellaista ikinä luonnossa nähnyt. Siinä samassahan on sitten se ton puruterän se tulkkikin. Sitä puruterän tulkkia meillä ei oo. Oli siellä yksi video, missä joku käytti tällaista tulkkiakin. Tai viilanohjaajat siis. Ja mä ymmärsin siitä, että kun tätä viilanohjaajat käytetään, niin tää olisi niinku tavallaan, nyt kun mä tota terää terotan tonne suuntaan, niin se olisi niinku sit lepäisi vähän niinku tällä puolella. Elikkä niin kuin näin. Ja tämähän nyt sitten on siitäkin hyvä tämä viilanohjain, että tässä sä näet ton, että kun tässä on nämä viivat, että mitä terää niin kuin terotetaan, että tuohon tätä ei niin kuin, tuohon tämä ei käy. Mitenkään. Mutta nyt pitäisi vissiin olla kaikki niin kuin tässä kondiksessa, kun toi laitetaan vielä vähän tolleen paremmin suoraan. Josko nyt sitten vihdoin ja viimein päästäisiin tätä viilausta aloittaa. Elikkä tuosta terästä, mikä on merkattu, ja sinne päin työntö. Toi viilanohjain nojaa tuohon terään ja sitten työnnetään. Toi jää välistä tuosta. 1, 2, 3. Pyöräytetään.
Tuolla on se merkattu. Toi on nyt viimeinen. Pitäis pyöräyttää. Saa toisin päin. Tuolla on toi merkat. Tunni. Sitten me aloitetaan tosta. Ja nyt pitäisi sitten rystyllä tönätä. Yhdessä videossa sanottiin, että herkästi käy sillä lailla, että kun tältä kämmeneltä saa paremmin voimaa, mitä rystyltä, niin sitten nämä rystyltä terotettavat, niin näitä tavallaan terottaa vähemmän, että kannattaa kiinnittää huomioon siihen voimaa sitten. Elikkä voi vissiin sitten siis ihan kunnolla täytyy yrittää painaa. On tää kyllä paljon hankalampaa tältä rystyltä. Katsotaas kuinka tässä käy. On tota. Mennään nyt noin päin. Toi oli terotettu tosta. Nyt mä teen tän ihan hölmösti, kun mä tonne päin tuon terää tönään, mutta antakaa anteeksi. Kyllä paljon hankalampaa noin. Oi vitsi. Tossa on
se merkki, eli tuolta otin toi vielä. Jaa. Nyt jännitykseen sitten seuraaviin sahauksiin, että kuinka tässä kävi. Tuliko siitä vaan tylsä? Joo. Mielenkiintoista. Mut joo, siis kyllä tää on paljon helpompi tehdä täältä rysty, tai siis kämmen puolelta tönätä, kuin sit täältä rystyltä. Mut viila oli nyt joka tapauksessa ihan uusi, että viilas ei oo vikaa, ja tästä tuli ihan tukevakin. Näille puruterille tässä nyt ei varmaan, tai puruhampaalle ei varmaan mitään kannata vielä tässä vaiheessa. Mitä. Sen tiedän, että tällä lattaviilalla sitten pyyhkästään. Mitä muuta. Nyt on yritetty terottaa toi ketju. Teräketjun kireys on pysynyt minun mielestä ihan siinä samoissa, missä tota se olikin. Sille ei varmaan tarvitse tehdä mitään. Tossahan on se kiristysjuttu. Ja tääkin toimii. Toi akku siis tulee tänne. Näin. Ja tää sahahan toimii sillä lailla, että tää liipasimesta kun painaa, niin ei tapahdu mitään. Pitää ekana toi peukalolla noin kiskasta. Ja sitten se alkaa toi terä pyöriä. Eli tässä tarvitsee peukaloita ja täällä. Tässä on vissiin joku lukituskiisäntä, jota huomasi, että tässä saisi jonkun, että tätä ei välttämättä kaiken aikaa tarvitse täällä peukalolla pitää, mutta mä oon todennut, että näillä mun taidoilla on viisaampi, että jos saha lipee, niin se sitten myös pysähtyy terä. Peukalo irtoaa tuolta, eli tosiaan. Tässä on tällainen tää systeemi. Sitten tuota teräketjuöljy tulee tosta. Kun joku siellä kommenteissa sanoo, että tää on virtasyöppö, mutta öljysyöppö tää ei ole. Eli mun nyt tää pullo oli täynnä. Ja mulla on ton verran mennyt. Tai oota, jos tää nyt täytetään aika, niin sittenhän me nähdään, että minkä verran on niin kuin mennyt. Silloin kun mä läksin sinne sahaukseen, niin tää oli täynnä. Tai no on tää nyt vähän vajaantunut. Mut kun viimeksi mä en tosiaan tehnyt kuin 2 akullista. Ei tää oo paljon. Nyt on täynnä, eli toi pullo oli täynnä silloin, niin nyt sit on siis ton verran mennyt. Tää pyörii niin hitaasti tää ketju tässä, kun tässä joku 10 metriä sekunnissa vaan toi pyörimisnopeus.
Missä en ole, eikä opuskaa kertonut, että tässä olisi mitään säätöä tolle, että minkä verran tuota teräketjuöljyä menee. Tosiaan tämä on tosi kevyt. Ja sen takia tämän nyt sitten lähinnä ostin, että se varsinainen homma, mitä mä täällä nyt sitten tuun enemmän tekemään, niin on sitä karsintaa, niiden koivujen ja haapojen ja leppien karsintaa, että ei siellä hirveästi sitten kaatamista tule olemaan. Niin siinä karsinnassa tämä on varmasti ihan riittävän hyvä, tosi oikeastaan varmaan näppäräkin. Sitten kun sen oppii tekemään. Mutta kyllä täällä nyt näköjään sellaiset tuollaiset mun vaaksan mittaiset putkii kaatuu, että ei tää nyt ihan pilipaljoo. Mut nyt vaan sitten kovasti sitä opettelua, että osaa ottaa sen tuen oikein ja sitten muistaa, että toi kärjellä, jos sahaa, niin sieltä tulee helpommin sitä takapotkua kuin sitten, että täällä kohtaa sahaa. Ja sitten ei pidä sahaa käynnissä, kun liikkuu. Ja niin kuin mä jo aikaisemminkin sanoin, niin sitä kumauttaa rauhasvaatteenhan ja ei luule omista osaamisesta enempää, mitä se oikeasti on, niin kyllähän se silloin ihan turvallisesti sujuu, ja kun noin turvavarusteet on kunnossa, niin voi ihan hyvällä mielellä harjoitella ja tehdä. Tää näin. Tosiaan niin neuvoja saa antaa, ja nyt kun mä lähden sitten seuraavan kerran, niin mä varmaan jään tohon navetan päähän, missä meillä on toi kuusia, ja sitten siinä on niitä koivuja. Ne koivut pitäisi siitä kaataa pois, ne kasvaa niin lähellä niitä kuusia, niin mä varmaan siinä sitten kaadan yhden tai pari puuta, että mä näen sitten, että miten tuon mun viilauksen kanssa kävi, että jos se on ihan männikössä, niin täytyy sitten pyytää isäntää tulee paikkaille tai vaihtaa sitten toi uusi terä. Että ei tarvitse tuolta rämpiä sitten, kun sinne on kuitenkin jonkun verran sitä matkaa. Niin pelataan tälleen varmaan päälle. Mut joo, siinä oli nyt mun ensimmäinen teräketjun terotus, ja nähtäväksi jää, että kuinka siinä sitten loppupelissä kävi. Mut palaillaan. Moikka!